Joo, siinä oli varma sammutus, kun oiko sulkee sähkön. Näin, jos se sammuu. Siellä on vauhtia sen verran, että... Toi poika epäilee mun kykyjä! Epäilee! Saatkin lyhyt, että syöty käsiä sinne laittaa sen tuut. Terve. Pare höyrä on halu. Kommako ne on Thank you.
Ei, se on vähän. Se on joo. Niin on joo. Tää ei ole ihan niin viistaa. Joo, niin on. Se on hyvä, kun nähdään erilaisia malleja, niin sehän se juttu just on, että hyvä homma. Joo, elukat pysyy poissa pahan teosta, kun tekee aijan. Thank you.
Ei oo minkäänlaista lappua laittanut. Siellä rauhallisesti laiduntanut matka. Thank you.
No niin, oma pikku Valmet ja sanat Mikko Heikkinen Paltamosta. Elikkä se on Kulkuri Iltatähden säve. Heimattainen kertaakaan keskeytynyt, Valmet kun käyntiin lähti. Kaukusta rivakka pyöräytys vain, ilmoille komiat savutkin sain. Ota oppi, kun Valmet, ota oppi, kun Valmet. Thank you.
Enso Kusetti, aplodeja. Oh, my God.